Eli huomenta päivää kaikille. Me ollaan täällä Alatalkkarearan Drift Madness kisos. Ja mä ajattelin tehdä se video, koska jos mä haluan. Niin osa tietääkin, että mä menen kyytiin. Ja silleen, että täällä on 10.9 on tänään lauantaina. Ja sunnuntaina huomenna oliko 10.4 vai mihinkä se meni? Jonkin tällaisen. Ja siellä on harkat käynnissä jo. Ja mä odotan, että yksi auto lämpenee, niin mä pääsen kyytiin. Mulla on kaikki kypärät ja kaikki sellaiset. Ja mä otan sieltäkin video sitten pätkän verran. Eli nähdään varikolla. No joo, en mä sitten mennytkään vielä sen kyytiin, koska sieltä meni autorikki. Mutta mä en tiedä kuinka hyvin tää kuuluu. Mutta nyt mä oon menossa SM Pro 2 voittajan, eli Markkolan Rikun kyytiin. Ja sillä on tällainen hieno Volvo. Tuossa noin. Niin sen kyytiin. Joo. Eli siis ehkä nähdään kyytis.
hän tuli tänne pikkuheitto, eli äskeisessä pätkässä mä olin radalla, mutta nyt mä oon jo kotona, koska ei enää tapahtunut mitään ihmeempiä. Siellä ei melkein nähnyt mitään, koska tuolla on pimeä. Ja sitten sekä auton kyyti, minkä muti mennä, niin sille meni heti ekas vedus pakosarja. Ja sellaisia pakosarjoja ei tehdä enää koko maailmassa, eikä niitä ole yksinkertaisesti. Niin se ei enää aja tänä kautena, eli mä en päässyt kyytiin, mutta se äskeisessä pätkässä oli Riku Markkola, kenen kyytissä mä olin. Ja niin. Viikon päästä jokkiskisat, tulkaa sinne. Eli 8. päivä 10. 22 Alatarkkari Areenalla. Mutta ei ne mene jokkikseen kuitenkaan. Mutta pari juttua, mitä tosi illassa tapahtui. Peltolan Teemu veti autonsa aivan nurin, toisin sanoen. Eli sillä melkein puolet autosta niinku oli mäsänä melkeinpä. Että näin vain Instasta, että silloin puolet autosta rikki, mutta siis niinku joo. Mutta en mä tiedä, tässä varmaan sen ihmeempiä. Huomenna uusi päivä, uudet kujeet. Joten nähdään huomenna. No niin, se olisi päivä pulkassa. Eli nyt on sunnuntai-ilta, kello 10. Aika jo myöhään kuvaa, mutta joo. No nyt mitä ihmeempiä. Teemu sai auton kasaha. Ei silloin kun takapusku tai siis takapää lähtenyt irti, kun se oli takarengas käynyt ulkona radalta, niin siinä se sitten kävi, mutta onneksi ei pahasti käynyt. Näyttää, että ihan se ei niinku mikä osunutkaan enää. Mutta kuitenkin. Niin seuraavassa pätkässä sitten näette, kun mä oon Teemun kyytis. Ja siinä ei tapahtunut mitään. Se jäi monta kertaa, että pian tää auto pyörähtää tai menee jotenkin rikki. Joo, mitä ihmeempiä varmaan oo. Mulla ei tänään kepit. Eilen mulla ei ollut keppejä, mutta tänään oli. Että joo. Mutta en mä tiedä. Seuraavassa pätkässä näette tosiaan, kun mä oon Teemun kyytis. Eli kattokaa se.
pätkää. Eli tosiaan äskeisessä pätkässä näette, kun mä olin Teemun kyytissä. Ja niin kuin se lopussa sanoi, että renkaat loppu. Niin siihen loppu se veto sitten, siis homma sitten. Tai no, ei se mennyt mitään rikki, mutta siis niin kun kyytittäminen loppui siihen. Niin joo. Mutta erittäin suuri kiitos Peltolan Teemu. Ja sitten Riku Markkola. Kyydititte mua. Mutta joo. Tää video on aika paljon ollut höpöttämistä. Mutta sellaista se on, mitä voi olla tää eka video. Aika paljon höpöttämistä, mutta siis joo. Mutta en mä tiedä. Tässä oli mun viikonloppu, viikonloppu. Ja viikon päästä on jokkis. Siitä ehkä tulee Tupen video viikon päästä. Mutta joo. Jos ei tässä sen kummempia eikä mulla olekaan mitään kummempia, niin tulee se siinä video. Nähdään ensi videossa. Moi moi!